Jipikaijee. Tuo kultsa one day out ja tämä viimeinen päivä nyt on silleen, että mä oon aamulla käynyt vähän pumppailemassa ja hömpötyksiä ja sitten nyt maalaillaan tässä Viertolan kanssa. Tällä kerran. Joo. Kuinka monta kertaa sä oot ollut mun huoltajana, helvetti? En mä edes muista. Aika monta. Siis 2006 me oltiin ekois kisoissa. Mehän kisattiin samassa kisassa siellä Turussa. Me ollaan oltu samaan aikaan lavalla, se tuli töni mua postdownissa. Mutta yksi huomio täytyy sanoa, niin äijä on kyllä vähän rauhoittunut niistä ajoista. Okei. Okay. Tämä on helpompi tämä huoltaminen nykyään. Joo. Joo, mutta vanhuus ei tule yksi. Niinpä. Silloin mulle maalattiin 17 kiekkaa Protania ja silti oli liian vaalea väri. Mutta sä oot käynyt Norjassakin pari kertaa mun messissä. Joo. Eli Norway Openissa, oliko se Trondheimissa, ja sitten Sandefjord Openissa seuraavana keväänä mun ja Kurosen messissä. Ja... joo, ne oli hienoja reissuja ne. Joo. Varsinkin paluulennot takaisin, kun koneet peruutettiin sun muut ja juostiin lentokentällä. Joo, noista on hyviä muistoja kyllä. Joo. Ei se, nyt maalaillaan tässä väriä ja eipä nyt sen ihmeellisempää, sitten... huomenna aamulla vielä yksi kiekko sitten väriä ja sitten mennään taas lavalle keikistelemään. Toivotaan, että ei näytä ihan säälittävältä tai jotain. Oppa joo. Ruvetaan lätki. Jippi. Sama vanha paikka. Odotellaan tässä nohevasti etukäteen punnitukseen ja näiden kilpailijan rekisteröintien alkua. Viime vuotiseen edistyksenä se, että saatiin kaapattua tästä pari tuolia. Eli voi niin kuin ensimmäisenä jonossa niin sentään leputtaa persettänsä ihan normi-istuma-asennossa, että viime vuonna joutui makoilemaan tuossa lattialla. Mutta parempi sille, että tässä on niin kuin ensimmäisten joukossa jonottamassa, niin pääsee ainakin sitten, kun se punnitus alkaa, niin suht kohta nopeasti siitä, koska se sanotaan, että jos vaikka tulisi 5 vai 4, niin siinä kohtaa tuolla yleensä on jonoon puolen tunnin edestä. Se tällaista touhuja. Ja sitten mä en tosissaan sen Oslon stressaavan jonotuskeikan jälkeen ole niin innoissani mistään 2,5 tunnin systeemeistä, niin ihan vaan varmuuden vuoksi haluaa saada tämän melko hyvin alta pois. Perussetti. Tiin punaiset lippikset. All right. Alkaa vähän väsyttää ja tässä on periaatteessa nyt jo kaikki hommat, mitä tänään tarvii tehdä. Viimeistä ateriaa lukuun ottamatta, niin kirjoissa huomattavasti vähemmän kuluttava punnituspäivä ja värjemaalauspäivä kuin se Oslon keikka. Että siinä mielessä ihan positiivista. Huomenna sitten kultsalla aamulla heti 9:00, niin mä oon heti siinä ekassa blogissa siellä. Mä en ole itse edes muuta kattonut kuin yhden kerran se meidän kilpailija luettelolla läpi. Että siellähän on klassikin pituusluokat on yhdistetty yleisessä sarjassa. Ja, siellä nyt voi olla vaikka kuinka kovia tyyppejä vastassa, joista ei ole koskaan aiemmin mitään kuultu, mutta onhan siellä nyt esimerkiksi sitten, siellä on Suomen lahjakkain klassikkibodari tällä hetkellä, eli Eeli Halonen, niin kyllä mä vähän veikkaan, että Eeli ton homman vie. Mä yritän toki pistää kovasti hanttiin, mutta siinä on jo geneettistä ylivertaa niin paljon enemmän, että sitä on hankala millään muulla kuin rock kiinni. Mut joka tapauksessa niin pääasiallisesti keskittyy nyt siihen, että sais tonne kultsan lauteelle nyt kerrankin. Tämä on mun 3. kerta, kun mä kultsalla pääsen tuossa ihan naapurissa kisaamaan. Ennen 2 edellistä kertaa siellä vuosina 2013 ja 2016 niin on ollut mitään mun, sanotaanko, parhaimpia näyttöjä. Et jos nyt yhden kerran saisi siellä sellaisen semisiedettävän paketin esiteltyä, niin se olisi mulle tavallaan se alkuperäinen juttu, mitä mä tästä lähdin hakemaan. Ja samalla sitten se mun 20. kilpailu. Joo, siinähän se, katsotaan miten käy, mutta se mikä on varmaa, niin mä käyn sitten kello 16 niin kyläämässä, kun on boudaussarjat lauteella. Jepu jee. Nos, sitten ollaan täällä kultsan väkkärillä. Sama huone kuin kaikkina 3. vuonna, kun mä oon täällä kisannut.
aiempina vuosina mä oon vaan ollut tuolla nurkassa, mutta se oli varattu. Mutta mä vaihdoin niin kuin huoneen toiselle puolelle. Sulla on vähän huoltohommia. Mä ajoin paareja tukalla kuin äijä 20. juhlakisa. Vähän juhlapaitaa. Okei, okay, just näin, joo. Siinä. Tuolla alkaa junnut mennä lavalle ja ehkä mäkin rupean kohta jotain pumpin tynkää hakea. Tossa oli itse asiassa alkukilpailu just ja ainakin väri mulla on hyvä. Ei tää alkaa olla vanhoilla vuosilla hankalaa saada sellainen samanlainen pressi, terävä kondis, mikä oli aiempina vuosina. Katso nyt miten toi finaali menee tossa noin, mutta silleen ihan maksimissaan tokaan siellä on mitään mahkuja ja sekin saattaa tehdä aika tiukkaa. Eipä siinä 20. kisa ja tämän jälkeen sitten tuskin kisaan ihan heti uudestaan. Katsotaan nyt vielä toi finaali ja vaparit läpi ja periaatteessa. Pernelli. Hei, sulla on noin samat hanskat kuin mulla. Sä oot ottanut mallia. Joo, siinä. Tässä on pakko laittaa. Nyt on oma kisa, urakka ohi. Se nyt meni vähän miten meni, niin kuin mä siinä jo backstageillä uumoilinkin, kun sijoitus oli 4. niin kuin viimekin vuonna. Siinä meni 10 vuotta nuoremmat kaverit ohi ihan heittämällä. Ja toki kisa voitti niin kuin ihan ylivoimaisesti, ei kenelläkään mitään jakoa Eli Haloselle. Aivan ylivoimainen rakenne Suomessa ja malli ja kapea vyötärä ja tosi pyöreät lihasta ja ihan viimeisen päälle kondis. Silloin ihan kansainvälisen tason fysiikka. Mitä tuli tuohon omaan touhuun, niin mä vedin käytännössä samat, aika täsmälleen samat viimeistelyt kuin muun muassa vuonna 2011 PM-kisoihin, mitkä mä voitin. Ja se on mun mielestä se 2011 PM-kisan alkukisa kondis on mun mielestä mun uran paras ollut. Vedin niillä viimeistelyillä sitten ja lopputulos oli tollanen, että kuitenkin tankkaus oli melkein tuplasti isompi kuin Oslossa ja loppujen lopuksi aamupaino ehkä 200 grammaa enemmän, eli tyhjäksi jäi. Mut nyt oli vielä siihen kaupan päälle silleen, että olihan siinä nestettä pinnassa ihan selkeästi kisassa, että ei se ollut lähellekään niin terävä kuin pitäisi olla ja varsinkin kun oli aika pinkeitä ukkoja vierellä nämä nuoremmat kaverit, niin täytyy tällaisen vanhan Rainasen sotaratsun, niin jatkossa keksii jotain muita systeemeitä, millä sais marssitettua lavalle sellaisen oikeasti terävän kondiksen, että ehkä sitten vaan tyytyy siihen, että menee sinne tyhjänä ja ei enää tavoittele sellaista samanlaista hommaa, mikä on toiminut joskus 5-10 vuotta sitten. Tämä on siinä mielessä vähän hassu, että oli mun 20. kisa. Eli silleen aika paljon omakohtaista kokemusta on noista viimeistelyistä sun muista. Mut nyt tuntuu silleen, että tälleen vanhemmilla vuosilla, kun on jo ekoista kisoista yli 10 vuotta aikaa, niin kroppa toimii oikein noin dietilläkin vähän hitaammin, eli joutuu diettaamaan pidempään, mutta kyllä siitä rasvasta silleen jotakuinkin pääsee eroon edelleen. Vaatii vaan pidempää säntillisempää hommaa. Mutta se missä se näkyy, ainakin mulla, toi ikääntyminen ja kaikki kisadietit ja varmaan niin kuin kroppa ottaa hiljalleen siitä hittiä, niin kyllä se vaan näkyy tossa noin, että ei ruho vastaa viimeistelyihin lähellekään samalla tavalla kuin nuorempana. Eli siinä selkeästi on se, että kun sanotaan vuonna 2008, niin jos porukka tietäisi, minkälaiset tankkaussysteemit mulla oli niihin kisoihin, niin se kuulostaa oikeasti ulkopuoliselle, kun katsoo paperilta, että tuossa yritetään tuhota kunto. Ja silti se toimi vaan sitä paremmin, mitä enemmän sitä teki. Nykyisin sitten taas, niin se tuntuu olevan, että se marginaali, millä homma toimii, niin on tosi tosi pieni. Ja siihen on hankala osua. Mutta eipä siinä, tällaista tää nyt on ikääntyvän notikka-boudarin tuulimyllyä vastaan tappeleminen. Nyt on oma kisa ohi, mä kävin himassa
kun on ihan kävelymatkan päässä, niin mä kävin peseen noin mönjät pois iholta. Ja nyt mä menen tuonne osastolle hengailemaan, se on aina hauskaa, kun tapaa vähän tuttuja ja juttelee kaikkea treenaamisesta sun muusta. Ja sitten kyllä mä sen Borauskisan 4:ltä ajattelin käydä kyyläilemässä. Tälleen tää nyt meni tää kultsa taas, että kultsan kirous jatkuu. Et 3 kertaa mä oon kultsalla kisannut ja ikinä en ole näyttänyt kauhean hyvältä siellä. Et en tiiä. No niin, nyt täällä messuilla kaikennäköistä paskajauhontaa epämääräistä hämäriä ihmisten kanssa. Markun kanssa on sellainen historia, että me molemmat treenattiin Kontulan kuntokellarilla. Kontulan väestönsuojan voimailu, se oli silloin joskus ihan junnuina. Ja se mikä tässä on hauskaa, että silloin kun äijä oli siellä, me katsottiin mun silloisen treenikaveri itse Sörmanin Teron kanssa, joka nykyisin on Fitfarmin PT:nä tuolla Meijersillä. Niin me katsottiin, että vittu mikä geenipiikki toi jatkaa. Tuo on tuolla Kontulan flex-wheeleri. Sitten myöhemmin kun sä kisasit Borauksessa ja pärjäsit aika hyvin saman tien, niin sitten KP kirjoitti susta lehdessä, että Porvo on flex wheeler. Kyllä näin kävi jo. Mä oon alun perin nimennyt sen Kontula flex wheeler. Niin, joo. Pidetään se. Se on se alkuperäinen, joo. Se ei muuta. Joo, mulla nyt kisat meni miten meni, mutta mitäs suunnitelmiin sulla on? No 2018, niin silloin pitäisi kisata uudestaan. Et katsotaan, tässä on kovaa vauhtia nyt. Et tammikuusta ollaan tehty töitä ja nyt on kaikki tekosyyt käytetty jo. Ja niin ja sitten nyt kun tää on videolla, niin ei nyt ei auta mitään. Joo. Tää on ihan yleisesti ottaen, niin tää on niinku helvetin hauskaa aina tää, kun näkee tappa vanha tuttu. Kyllä. Sitten pääs päivän päätteeksi vaijumaan Borau-sarjoja, Borau-kisoja. Siellä oli Mastersien SM:t. Ensimmäisenä siinä oli se yli 50 yhdistetty yleinen sarja. Siellä oli muutama ihan mielenkiintoinen tapaus. Eli ensinnäkin Timo Pikkala, niin tosi hieno kunto. Varsinkin etureidet näytti tosi tosi kiviseltä ja paksuulihasta muutenkin. Ja oli hieno esitys. Sitten Laine ja Jari, niin nyt oli taas saanut aika pinkeen hyvän, siis hienon kunnon aikaan. Siinä on vaan sitten, että nämä kaksi edellä mainittua herraa on vähän lyhyempiä ja kevyempiä kuin nyt jo ilmeisesti hetkinen kahtena viimeisenä vuonna tämän sarjan voittanut BBC:n Backlundi. Eli Backlundi on paljon pidempi ja kookkaampi ja tosi vielä tyylikäs kehorakentaja. Se näytti siltä, että se olisi ollut ihan rasvaprosentin puolesta aika kireässä kunnossa, mutta ainakin jalat näytti vähän tyhjältä ja sen takia ne ei ollut ehkä ihan niin erottuvat kuin mitä ne on aiempina vuosina ollut, mutta varsinkin se yläkropan kauttaaltaan tosi hieno lihasmassa ja sitten tyylikäs poseerausfysiikka kokonaisuudessaan, niin kyllä se Backlundille meni toi kisa. Ja sitten vaan tiivistetään, mutta kädet ilmaa kuitenkin. Hei, annetaan kovalle kuusinaille ja näytetään päivänä Backlundille. Kiitoksia. Sitten 40-sissä, niin siellä oli itse asiassa kaksi eri painoluokkaa, eli siinä oli se kevyempi alle 80 ja sitten tämä NS40 raskas sarja, eli plus 80 kiloa, niin tässä oli tosi mielenkiintoista, varsinkin kun oli Tommi Heinosen ja Toni Katajan tällainen uudelleen kohtaaminen, eli Oslossahan siellä Kataja oli ollut vetänyt pidemmän korren, mutta nyt ihan selkeästi, heti kun jätkät tuli lainappiin, niin Tommi oli ihan erinäköinen kuin Oslossa. Eli Tommi oli siellä Oslossa vähän tyhjä ja pikkasen nesteinen ja värikin vähän haalea, mutta nyt oli sellainen aika tykin näköinen lihaspaine ja sitä kautta parempi erottuvuus. Ainoa pieni miinus, mitä mä Tommin kondiksesta sanoisin, että etureidet oli ehkä vähän pientä nestettä siellä, mutta ne silti lohkesi siinä kohtaa, kun Tommi ne spennasi hyvin. Ja oli jännä katsella sitä, mutta sitten samaan aikaan täytyy sanoa, että kyllä Kataja oli kiristänyt vielä siitä Oslon esityksestä kuntoa ja se oli ehkä pikkasen asteen verran ihan vaan sanotaan silleen kivisemmän näköinen se kunto Katajalla. Sitten siellä oli taas tämä entinen voimanostaja Resa, onko tämä sukunimi nyt joku Kolmohammadi tai joku tällainen, Meijerillä se on ainakin kisaa diettiin vetänyt ja se oli kyllä silleen, että kivinen kunto kivistä lihasta, kireä kuin perkele,
Mutta mun mielestä se ukko on ollut koko dietin ajan siellä, kun on Meijerillä silloin tällöin nähnyt, niin täydemmän näköinen ja ihan yhtä erottuva muutenkin, että saattoi olla vähän tyhjä lavalla, mutta ei se sitä haitannut, että oli todella tuollaisen niin kuin oikeasti edelleen sanalla sanan kivisen näköinen ja varsinkin ne maastavedot sun muut näkyi siinä takareisin pakaraa alaselkäakseliin niin kuin ihan järisyttävässä sellaisessa kuosissa. Sitten Marko Halonen myös oli, mun mielestä se oli tähän kisaan nyt Mastersiin saanut itsensä kerrankin silleen suhteellisen hyvään kuntoon, että aiempina vuosina, kun se kilpaili aina superissa tai raskaassa sarjassa, yleisessä sarjassa tuolla noin, niin se oli paljon vajaampi se kunto, mutta nyt se oli saanut rasvaa ihan eri tavalla poltettua. Kiitos. Vatsalinokset ja reisi. Kiitos. Arvon kilpailijat, teillä on 30 sekuntia aikaa. Pose down. Hienoa toi se paineisuus. Mut kyllä toi silti näyttää vähän kivisemmältä kuin toi spennaa toi kataja. Tommilla on vaan nyt tosi hyvä toi täyteys. Mä olisin toivonut, että Tommi voittaa sen, mutta kyllä mä sen sitten loppujen lopuksi pystyin myös ymmärtämään. Kataja oli sen verran kivisen näköinen, että kyllä siinä sitten voitto Katajalle meni. Ja kolmantena oli sitten tämä entinen voimanostaja Resa. Tämä oli oikeasti aika hieno sarja, että siellä oli kärjessä tosi kovia ukkoja. Numero 16, Toni Kataja, Team Fitbar, Riihi Koski. Sehän on ollut viimeiset kisat jo 4 kertaa. Ainahan se lopettaa. Se on lopettanut jo vaikka kuinka monta kertaa. Ja sitten kun mun mielestä porauksessa vähän silleen, että kun... Sitten ihan kultsana tavallaan tää pääsarja tai huipentuma, ainakin mun mielestä, niin on tää Bodauksen yleinen NS-supersarja, ja siellä oli aikamoinen lainappi jätkiä, että siinä alkukilpailussa ei edes mahtunut jätkät melkein samaan aikaan lavalle, mutta siellä sitten heti huomas linjasta, että ensinnäkin Killehän oli ihan, se näytti melkein niin kuin ammattilaiselta amatöörien joukossa siellä, koska se oli just voittanut sen Diamond Cupin, ja siis tosi paineisen näköinen, ja silti mun mielestä ihan parasta Killen kireyttä, mitä mä oon itse paikan päällä koskaan päässyt todistamaan, että toki mä en ole ulkomailla sitä sen kisoja nähnyt, mutta se pomppasi jo heti sieltä lineupista, mutta sitten tällainen ihan mulle aiemmin tuntematon kaveri, ilmeisesti tää oli sen debyyttikisa, eli oliko tämän nimi Sihvonen? Mä rupesin katsomaan, mikä jätkä tää on, että ihan täydellinen rakenne, kapea vyötärö, leveät hartiat, ihan järisyttävät reiden sweepit, ja kunto oli itse asiassa, oli takaa varsinkin jopa paljon vielä tiukempi kuin Killellä, vaikka Killekin oli tosi hyvä mun mielestä. Ja okei, näissä kavereissa sitten näki sen, että Kille on vaan yksi tai kaksi koko luokkaa painavampi, isompi, mutta se oli hauska, kun ihmeteltiin tätä Sihvosta sitten siinä muutaman muun tyypin kanssa. Siellä oli tyypit vähän silleen, että no, onkohan toi, mahtuukohan toi millään alle 90. Mä olin sitä mieltä, että koska toi rakenne on niin loistava, niin hieno, että se varmasti on vähän kevyempi kuin miltä se lavalla näyttää, mutta jälkikäteen kävi ilmi, että se on ihan, se on 80 ukko melkein, että se oli joku 81 kilo ollut puntarilla, että siinä puhutaan ihan järisyttävästä illuusiosta. Ja en ole kyllä ihan miesmuistiin tollaista kehonrakennusdebyyttiä Suomessa nähnyt. Eli aivan siis
kansainvälisen tason suoraan kärkeen pystyy menemään tollaisella fysiikalla mun mielestä. Siellä oli kaikki palaset kohdallaan, tosi kireä kunto, osas poseerata, pyöreätä lihasta, kapea vyötärö, leveät hartiat, siis rakenne tosi hieno. Ja no sitten siellä muita jätkiä tietysti tuli noista Masters-sarjoista, eli no Heinosen Tommi ei valitettavasti tähän sitten enää lähtenyt, eli siellä oli Kataja jatko vielä. Masters-kisan jälkeen Backlundikin pääsi finaaliin tuolla noin isona pitkänä mallikkaana ukkona. Sitten Leppänen kautta Silvennoinen Mikko, niin se oli parantanut aikaa reippaasti kanssa siitä Oslon kuosista. Et nyt oli oikeasti terävä kunto ja näytti hyvältä lavalla, mutta siellä oli sitten vähän isompia ukkoja vierellä. Kyllä se silleen mun mielestä aika selvä oli tämä kisa, että Kille oli jo lainapista silleen, että vaikka se ei ollut ihan yhtä kireä mun mielestä kuin tämä Sihvonen, niin se oli riittävän lähellä. Ja sitten se oli niin paljon isompi ja kookkaampi vielä, niin kyllä se oli sellainen selkeä ykkönen. Mutta samalla selvyydellä mun mielestä tämä Sihvonen oli ihan selkeä kisan hopeamies. Ja vasta sen jälkeen sitten alkoi tulla vähän epäselvyyttä, että kuka siellä on kolmas ja neljäs ja niin edelleen. Tämä oli hyvä sarja, siis tämä oli kärjen osalta todella tasokas, laadukas. Että oli hienoa katsoa tuollaista kehorakennuskisää, varsinkin sitten kun nämä kärkiukot. Kataja on Mastersissa ihan todella kova tekijä, mutta sitten nämä top kakkosen ukot, niin ne on yleisessä sarjassa ihan kansainvälistä kärkeä mun mielestä. Varsinkin jos tämä Sihvonen nyt pääsee jonnekin sanotaan Diamond Cupiin tai amatööriolympiaan vielä tuosta jatkamaan, niin siellä voi tulla tuhoa. Mutta joo. Killelle meni tämä kisa ihan silti selkeästi, että se oli näissä vähän hauska silleen, että toi Sihvonen näytti yksinään vaparissa melkein jopa kovemmalta kuin Kille, ehkä sen rakenteen ja tollaisen ansiosta, mutta sitten kun ne seisoi vierekkäin lavalla, niin kyllä siinä se kokoero tuli esille, varsinkin livenä katsottuna, että kameran välityksellä se 3D-efekti ei ehkä tuu, mutta tällainen oli Kulotsan, itse asiassa no joo, lauantai-päivä. 29. Kille Kujala, Team Killeri, Tampere. Let's go, Paul.